Joo. Et ois nyt testissä tämmönen Toila junaradan ylitys. Tää tämmöisesti kävelee. Joo. No, tämmönen semikuumotus tässä nyt ja vähän tyhjää, nyt on vähän tämmönen ilta täällä Toijalassa. Sille. Joo, nyt ollaan jo puolimatkassa. Joo, sämpylätkin kuvassa mukana. Pääsee sämpylät videoon. Joo, no niin, sitten tästä ylitte. Ja tänne. Näin. Nyt ollaan jo täällä. Oho, se on vähän pimeä. Hui. Siellä meni auto. Semi läheltä. Onneksi ei nähty. Oli kuumotus, kun auto meni. Joo, tuolta tultiin. Nyt olisi tämmönen haaste tässä. Olisi tämmönen aita. Pitäis päästä yli. Niin me tehdään tämmönen parkour. Hui, on terävät piikit.